YouTube-haasteet. Niitä on tehty monia. Mä en ole tehnyt vielä ainuttakaan, joten mä ajattelin nyt tehdä niistä muutaman. Ja mä kehitin tämmösen oman systeemin siihen, mitä mä ajattelin toteuttaa. Mä kehitin tämmösen onnenpyörän, missä on 8 haastetta, joista mä oon tehnyt 5. Tää on tehty pizzalaatikon pohjasta tää rulla. Täällä on tähtisäädet tikkuja. Ja tota, sitten tällä pyöritellään ja 5 eri haastetta pitäisi tehdä. Ja täällä on muun muassa tämmöisiä kuin tunnista Disney-biisi. Jos mä en tiedä, mikä Disney-biisi on kyseessä tai mistä elokuvasta se on, niin, tota noin, niin siitä tulee tämmöistä pientä rangaistusta. Hillosipuleita. Jos menee väärin, mun pitää syödä hillosipuleita. Sitten täällä on vaahtokarkkihaaste, perinteinen. Kuinka monta vaahtokarkkia saa kerralla tunnettua suuhun. Kirpeyshaaste. Siinä on näitä Brain Blast-karkkeja. Ja jotain tämmösiä tulisia karkkeja myöskin. Sitten on Try Not To Laugh Challenge. Me YouTubesta jotain, joku tommonen pätkä päälle ja jos nauran, niin sitten taas noit hillosipuleita turpaa. Sitten on myös väärinpäin challenge, eli jotain täytyy tehdä väärinpäin puhua tai jotain muita toimintoja. Tunnista Pokemon samalla meiningillä. Jos en tiedä Simpan näyttämää Pokemonia, niin sitten hillosipulia. Sitten täällä on tämmönen kohta kuin suolakurkut ja punavuori. Suolakurkut ja punajuuri, hashtag death. Ostin siis myös punajuuria ja suolakurkun. Eiks tänne vielä jotain? Sitten on myös en ole koskaan ikinä haaste. Se on tietysti vähän tylsää yksin. Ei se mitään. Kierros yksi. Try not to laugh challenge. Hillosipuli. Okei. Simppa sanoi, mun pitäisi ottaa nyt 2 kerrallaan. Juuri. Uusi kierros. Ei. Ei. Mä oikeesti inhoon näitä. Tää on vähän löysä. Tää näyttää jotain meriolijolta. Näin nää menee kentällä. Jue. Ei. Ei. Mun käy, kato. Tätä hajukin on jo semmonen. Näin nää menee kentällä. Kirpeyshaaste. Nää on siis jotain tosi kirpeitä karkkeja. Katsotaan mitä tästä tulee.
tässä on muuten 5 tämmöistä hapanta karkkia sitten. Vai... Lähki. Huusilla ei ole kieli puutunut. Musta tuntuu, että mä tunnen mun jokaisen hampaan niin kuin silleen erikseen tää suu. No ei ole mun lempikarkkeja ennen kuin et tarvetta vetää noita uudestaan. Mulla on hiki. Seuraavaksi näitä tämmösiä tulisia. Jotenkin tämmönen tulisuus jossain karkissa. Mä en muutenkaan oo hirveesti nauti mistään tulisista ruuista. Mulla menee pakki tosi nopea sekasi semmosista. Tulisia karkkeja näin tämmönen kentällä. Mitä? Ei mä nihaisin tota kamaa. Miks karkit voi olla tällaisia? Sitä ei meni tonne kurkkuun. Ei karkkien pitäis paistua tolta. Ihan tavallaan ihan siistiä. En ole koskaan. Tää on tietysti nyt yksin vähän. Ei se mitään. Päivä kuuluu, en ole koskaan kaivannut nenääni. Paahtokarkki. Oh yeah. Lasketaan kuinka tämmöstä mä saan suuhun. Mä en tänne meina. Toi tulinen polttaa mun poskia hamaan. Mä oon Eino Veino. Näillä menee kentällä. Parkkis. Enää menee kentällä. Paris. Sigrap, älä näk enemään mien.